No terve. Ihan puhallutta kun punnersin tota peltirullaa tuossa äsken. Ihan tämmönen kuivakka päivä. Mulla on tässä vähän tarviketta, niin lähdetään käpsämään. Autossa on vähän lisää tarviketta. Eli nää on nyt sitten mehiläisjuttuihin, mehiläispesille menossa. Eilen tuossa mun oppi-isän kanssa sahailtiin näitä halteslevyjä ja nää on tosiaan menossa sitten lisää eristeeksi nyt talvikaudelle niin mehiläispesille ja näin. Jos tänään tuossa Juurikassa pyörähdettäisiin ja vietäis sinne nyt ainakin nuo eristeet ja laitetaan hiiriesteet sinne samalla ja valmistellaan sitä myöten jo se tarha. Siellä tullaan kyllä vielä mehiläispesiä siirtoa sitten myöhemmin tonne sisätiloihin, mutta vuotellaan, että vielä vähän jäähtyy kelit, niin siirrellään sitten. Siinä on noita vanhoja rupaalelevyjä, niin nuo pitää viskata pois kyyvistä. Suohan tilloa. Rupaalet. Valtavasti rupaaletta. Mitähän nuo? Nuo soplat tuossa. Tultiin juurikkaan. Äiti läks mukaan hoitamaan mehiläisiä. Ai mehiläisiä? Niin, kun tuosta takki pieleen vai? Keräämään taimilaatikoita, kuule mien tule lähellekään niitä mehiläisiä. Täällähän nämä on. Tää lähti lentoon. Aika hyvin aurinko kävi nyt paistamaan, niin Aurinko rupesi paistamaan, niin mehiläisiä. tullaanpa yksittäisiä tuossa pörräilyyn. Pitää minunkin laittaa kuitenkin tuo suojatakki nyt sen verran pielle siinä, kun laitetaan nuo hiiriesteet, niin saattaa yksittäisiä sitten tulla hönnärehtimään, niin eivät sitten tuikko minun nokkaan. Joo, vaan tosiaan vähän niinku ohikulkumatkalla tässä ollaan nyt samalla käydään nämä mehiläiset, sitten mennään Kitteellä käydään vähän asioilla, niin äitikin läks kyytiin samalla, niin päässyt siellä käymään sitten. Kitteen kirkolla. No. Ja vähän nuo hiiriesteet nyt eka laittamassa, niin sit voi nuo eristeet lopuksi. Aloitamme täältä ihan reunasta. Katsokaas, kun siellä on porukka vähän pallossa, ne meinaa sieltä niinku, no, vähän tulevat siihen kurkistelemaan. Eli nyt, vitsi kun ne, tässä saat tästä nimittäin nämä lentoaukolta nämä supistukset pois. Noin. Onneksi tää on aika kilttipesä. Eivät hyvin tuu kuohumaan siihen. Sehän siinä nyt vähän on, kun periaatteessa tää sais olla tässä ihan niinku reunassa. Noin. Noin. Sitten meillä on tässä tämmöistä verkkoa. Ja tää laitetaan nyt sitten tuohon lentoaukon eteen.
Eli tää on se hiirieste. Niin tää kun me nyt jyrräytetään tähän. Näin. Noin. Siitä ei sitten hiiret sinne sisälle pääse. Noin. Pikkusen japtuu ylälaita ärvettämään, niin me napsata siitä vielä. Joku sieltä tuli kahtelemaan, mutta muuten se on nyt ihan hyvä. Semmonen. Nää ei tykkää. Tää oli muistaakseni pikkusen semmonen herkkä pesä. Nyt on niin lämmintä, että mehiläiset ei oikein niinku vielä... Ei ne oo vielä oikein niinku talvipallossa, että ne on vielä aika levällä. Katso, pikkusen liikettä, niin... Kun me nyt jätän tää vähäksi aikaa rauhoittumaan ja siirry seuraavaan, kun tätä nyt ronkittiin tossa, niin... Eli ronkittiin nuo lentoaukolta nuo kaventimet pois. Hermostuvat hirveesti. Joo, nyt kun pikkusen tulee tähän eteen, niin kyllä ne siitä. Sinäpähän äpääjäävät. Ei paljon kiinnosta. No. Katsotaan saadaanko tää kuohuva Petteri nyt jotenkin laitettu. Jui kun meinas liveetä. Siihen se asettu sekin. Eivät syöneet minua. Syöneet elävältä. Elävältä syöneet. Eivät. Sitten olisi tässä vielä pari ja sitten nuo pari. No ei tuonne ei ainakaan hiiret mene vielä kyllä sisään, kun ovat noin herkillä. Ei se sitten kun se tuo mehiläinen menee siihen talvipalloon, että se rauhoittuu ja ne menee siihen pallomuodostelmaan, kun kylmä talvi ja ne käy vallan palloa pitävät vaan lämpimänä. Niin silloin se on paha, jos sinne niin kuin hiiriä pääsee ja häirihtämään. Sitten jos se pallo leviää sieltä, niin sit se suottaa pitää hallaa sille mehiläispesälle kyllä. Elikkä ne sit tosiaan pallo leviää, niin sitten ne kylmettyy herkemmin. Kaikki keskellä talvipakkasella. No. Niin sen takia ei päästetä niitä sinne hiiriä sinne riehumaan.
No niin, nyt on kaikille hiiriesteverkot laitettu. Ja sitten olisikin seuraavaksi vuorossa, että laitetaan näitä eristeitä tuonne mehiläispesien kattoloihin. Joo, eli otetaan tää veskatto pois. Ja täällähän on näissä kaikissa yksi halteksi. Eli kesänä on ollut niinku yhdellä halteksilla plus vielä kovaa levyä tuossa mehiläisten ja tän halteksin välissä. Eli tää on tämmöstä puukuitulevyä. Ja pidetään se kovaa levy kesällä sitä varten, että mehiläiset tahtoo, että ne ruppee muuten nakertamaan tätä. Tää on sen verran pehmeätä tää puukuitulevy, niin kesällä pidetään se. Mutta talvella kun niillä ei ole semmoista niinku rakennusintoa, niin silloin ne ei sitä sillä tavalla nakerra. Niin nyt laitetaan vaan tähän pari haltekslevyä lisää. Elikkäs näin. Talveutus tehdään tälleen 3 halteksilla. Tää on vissiin nykyisin aika pitkälti ammattitarhaajilla käytössä tää 3 halteksia talveutuksessa. En tiedä vieläkö joku turrailee jollain olkiloilla tai superlooneilla, mutta kyllä minä luulen, että tää on sen verran helppo ja toimiva, niin tää on tainnut yleistyä aika vahvasti. Se on tuo puukuitulevy kuitenkin silleen hengittävää, niin se toimii tuossa katossa. Joo. Se tahtoo olla, että lämpö nousee ylöspäin, niin laitetaan kattoon sitten talveksi eristettä. Pysyy torppa lämpimänä. Joo, elikkä pesille on nyt tosiaan hiiriesteet laitettu. Talvieristeet on laitettu nyt kattoon ja ne saa jäädä nyt silleen odottelemaan. Elikkä tarkoitus on, että nämä pesät sitten vielä siirretään tuonne navettaan sisätalveutukseen. Odotellaan kuitenkin, että se vielä jäähtyy vähän, eli saa vielä kelit tässä viiletä. Tälle tarhalle sen takia, koska näitä menee sisätalveutukseen, niin ei laiteta mitään noita lumi- ja tuiskusuojia tuohon lentoaukkojen eteen. Muille tarhoille joudun sitten niitäkin sinne vielä virittelemään. Mutta juurikassa tehdään nyt tälleen, eli täällä menee sisätalveutukseen. Ne on kohtuu helppo kuitenkin tuohon navettaan siirtää. Eipä siinä mitään, me lähdetään äiteen kanssa ja ajellaan kitteen kautta kotiin, niin katsotaan mitä sitten seuraavaksi. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua jos tykkäsitte ja palaamme taas. Ei kun morjes.